Eduskunnan täysistunto alkaa. Toimitetaan nimenhuuto. Puhemiesneuvosto on antanut 22.6.2020 puhemiesneuvoston ehdotuksen 3/2020 eduskunnan työjärjestyksen väliaikaisesta muuttamisesta, joka otetaan asian kiireellisen vuoksi tässä istunnossa lähetekeskusteluun. Eduskunnalle on annettu ilmastovuosikertomus 2020. Toisen käsittelyn esitellään päiväjärjestyksen 3. asia. Nyt voidaan hyväksyä tai hylätä lakiehdotus, jonka sisällöstä päätettiin ensimmäisessä käsittelyssä. Keskustelu asiasta päättyi 22.6.2020 pidetyssä täysistunnossa. Keskustelussa on edustaja Jussi Halla-aho edustaja Mari Rantasen kannattamana ehdottanut, että lakiehdotus hylätään. Selonteko ruotsiksi. Under debatten har ledamot Jussi Halla-aho understödda ledamot Mari Rantanen föreslagit att lagförslaget förkastas. Selonteko hyväksyttäneen. Hylkäysehdotuksesta on äänestettävä. Lakiehdotuksen hyväksymisen jaa. Hyväksyminen jaa. Edustaja Halla-ahon ehdotus lakiehdotuksen hylkäämisestä ei. Pyydän äänestämään jaa tai ei. Äänestyksen tulos jaa 45, ei 10, tyhjä 0, poissa 144. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön. Eduskunta hyväksyy ensimmäisessä käsittelyssä sisällöltään päätetyn hallituksen esitykseen 79/2020 sisältyvän lakiehdotuksen. Lakiehdotuksen toinen käsittely on päättynyt. Asia on loppuun käsitelty. Toisen käsittelyn esitellään päiväjärjestyksen 4. asia. Keskustelu asiasta päättyy 22.6.2020 pidetyssä täysistunnossa. Keskustelussa on edustaja Heikki Westman edustaja Sari Multalan kannattamana tehnyt vastalauseen mukaisen perusteluja koskevan ehdotuksen ja 1-6 lausumaehdotuksen. Lisäksi on edustaja Ville Vähämäki edustaja Riikka Slunga-Poutsalon kannattamana tehnyt lausumaehdotuksen, joka on monistettuna jaettu edustajille. Selonteko ruotsiksi. Under debatten har ledamot Heikki Westman understödd av ledamot Sari Multala framställt ett förslag angående motiveringarna och förslag till uttalande 1-6 i enlighet med reservationen. Vidare har ledamot Ville Vähämäki understödd av ledamot Riikka Slunga-Poutsalo framställt ett förslag till uttalande som delats ut till ledamöterna. Selonteko hyväksyttäneen. Eduskunta hyväksyy ensimmäisessä käsittelyssään sisällöltään päätetyt hallituksen esitykseen 64/2020 sisältyvät ensimmäisen toisen lakiehdotuksen. Lakiehdotusten toinen käsittely on päättynyt. Nyt on äänestettävä edustaja Westmanin perusteluja koskevasta ehdotuksesta. Mietintö jaa, edustaja Westman ei. Pyydän äänestämään jaa tai ei. Äänestyksen tulos jaa 31, ei 23, tyhjä 0, poissa 145. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön. Lopuksi on äänestettävä keskustelussa tehdyistä lausumaehdotuksista. Mietintö jaa, edustaja Westmanin ensimmäinen lausuttu ehdotus ei. Pyydän äänestämään jaa tai ei. Äänestyksen tulos jaa 31, ei 23, tyhjä 0, poissa 145. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön. Mietintö jaa, edustaja Westmanin toinen lausumaehdotus ei. Pyydän äänestämään jaa tai ei. Äänestyksen tulos jaa 31, ei 22, tyhjä 0, poissa 146. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön. Mietintö jaa, edustaja Westmanin kolmas lausumaehdotus ei. Pyydän äänestämään jaa tai ei. Äänestyksen tulos jaa 31, ei 23, tyhjä 0, poissa 145. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön. Mietintö jaa, edustaja Westmanin neljäs lausumaehdotus ei. Pyydän äänestämään jaa tai ei. Äänestyksen tulos jaa 31, ei 23, tyhjä 0, poissa 145. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön.
mietintö jaa, edustaja Vestmanin 5. lausumaehdotus ei. Pyydän äänestämään jaa tai ei. Äänestyksen tulos jaa 31, ei 23, tyhjä 0, poissa 145. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön. Mietintö jaa, edustaja Vestmanin 6. lausumaehdotus ei. Pyydän äänestämään jaa tai ei. Äänestyksen tulos jaa 31, ei 23, tyhjä 0, poissa 145. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön. Mietintö jaa, edustaja Vähämäki ei. Pyydän äänestämään jaa tai ei. Mietintö ja äänestyksen tulos, mietintö jaa, anteeksi, jaa 31, ei 23, tyhjä 0 ja poissa 145. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön. Asia on loppuun käsitelty. Lähetekeskustelua varten esitellään päiväjärjestyksen 5. asia. Puhemiesneuvosto ehdottaa, että asia lähetetään perustuslakivaliokuntaan. Avaan keskustelun. Edustaja Heinonen. Arvoisa herra puhemies, itse ymmärrän sen, että poikkeusaikana tehdään toimenpiteitä sen hyväksi, että eduskunta toimisi ja pystyisi säilyttämään toimintakykynsä. Ja sen takia itse olen valmis puoltamaan valiokuntien etäkokousten järjestämistä, jos vain pystytään jollain tavalla varmistamaan valiokuntatyön luottamuksellisuus. Se ei minulle ole näistä selvinnyt ja toivon, että perustuslakivaliokunta käy tätä läpi. Miten varmistetaan valiokuntatyön luottamuksellisuus niissä tilanteissa, kun kokouksiin voisi osallistua omasta kodistaan? Ja sitten tämä äänestäminen. Valitettavasti en, arvoisa puhemies, itse ole kannattamassa sitä, että eduskunta voisi etä-äänestää. Olen käynyt keskustelua tästä asiantuntijoiden kanssa, lukenut vuonna 2017 oikeusministeriön tekemän raportin, jonka F-Secure teki silloin. Ja niissä kyllä tuodaan aika yksiselitteisesti esille se, että ei ole mahdollista tehdä sellaista äänestysjärjestelmää, että voisimme täysin luotettavana sitä pitää. Täytyy kysyä, että täyttyykö nyt edellytys vaikutuksiltaan hyvin laajalle levinneen vaarallisen tartuntataudin johdosta tällaiseen toimenpiteeseen ja toisaalta välttämättömyysedellytys. Tämän alan yksi parhaista suomalaisista asiantuntijoista, Jarno Limnell, hetki sitten Twitterissä totesi, että hän ei missään tapauksessa olisi tällaista äänestysjärjestelmää käyttöön ottamassa ja totesi, että tietoturva ei näissä ole niin hyvällä tasolla. Vuoden 2017 oikeusministeriön työryhmäraporttia, kun luki, se siis liittyy hivenen erilaiseen kysymykseen, jossa äänestetään, kansalaiset äänestäisivät sähköisesti tai nettiäänestyksessä, mutta siitä kyllä toteutuvat nämä kaksi suurinta riskiä myös eduskunnan siirtyessä sähköiseen äänestykseen. Riskit ovat suurempia siis kuin hyödyt, ja tällaisessa netin kautta tapahtuvassa äänestyksessä on isoja vaaroja siihen, että äänestystä voitaisiin joko tällaisella hyökkäyksellä hidastaa, vaikuttaa esimerkiksi siihen, että turkulaiset eivät pääse äänestämään, ja vielä pahempi, jos ei loppilaiset. Niin en valitettavasti, arvoisa puhemies, voi olla kannattamassa sitä, että tämän tyyppinen talo siirtyisi etä-äänestyskäytänteeseen tässä tilanteessa, erityisesti tämän tyyppisessä tilanteessa, missä me tällä hetkellä elämme, ja toivon, että perustuslakivaliokunta vakavasti tämän läpi käy ja tulee siihen lopputulokseen, että ei ole olemassa sellaista järjestelmää, jota ei Suomen sisäisesti tai ulkovallat pystyisi vaikuttamaan. Miettikää äänestystilannetta, missä tässä salissa äänestettäisiin hallituksen luottamuksesta, aika, ja yksi osa Suomesta blokattaisiin ulkovaltojen toimesta pois tästä äänestyksestä. Siinä vaiheessa varmasti huuto olisi aikamoinen, kun Marinin hallitus kaatuisi, aika, ainakin salin vasemmassa reunassa. Arvoisat edustajat, edelleen on voimassa nämä varotoimenpiteet täällä eduskunnassa. Pyydän pitämään näitä turvavälejä tässä salissa istuttaessa. Edustaja Aittakumpu. Arvoisa puhemies, on äärimmäisen tärkeää, että isänmaamme ylimmän päätöksentekoelimen eduskunnan ja kansanvallan toteutuminen turvataan kaikissa olosuhteissa, erityisesti
kriisin tapahtuessa ja poikkeusoloissa on ehdottoman olennaista, että eduskunta kykenee tekemään päätöksiä tarvittaessa nopeastikin. Tämän vuoksi pidän erittäin arvokkaana, että puhemiesneuvosto on nyt varsin ripeästi tuonut meille tämän ehdotuksen, ja tämä on myöskin yksimielinen. Eduskunnan työjärjestystä ehdotetaan muutettavaksi, ja puhemiesneuvosto painottaa väliaikaisuutta ja sitä, että mikäli nähtäisi hyväksi tehdä pysyvä muutos eduskunnan toimintatapoihin näiltä osin, niin silloin sääntely olisi aiheellista toteuttaa myös tarkistamalla perustuslainkin säännöksiä. Tämän ehdotuksen toteutuminen tarkoittaa siis sitä, että mahdolliseksi tulisi syysistuntokauden alusta 2020 vuoden 2021 kesäkuun loppuun saakka osallistua etänä valiokunnan kokouksia ja myöskin äänestää etänä täysistunnossa. Tämä luonnollisesti vähentäisi kansanedustajien tarvetta liikkua ja tulla Helsinkiin eduskuntatyön tekemistä varten, ja tällä tavalla voisimme edelleen vähentää fyysisten kontaktien mahdollisuuksia ja mahdollisuutta saada tartunta. Arvoisa puhemies, tämä ei ole ensimmäinen kerta, kun kansanedustajien etätyömahdollisuuksia on pohdittu. Korona on kuitenkin muuttanut ajatuksiamme sillä tavalla, että nyt meillä tässä todella on edessämme esitys, joka mahdollistaisi etäosallistumisen myös äänestämisen osalta. Olemme jo nyt korona-aikaa voineet pitää etänä valiokuntien epävirallisia kokouksia, mikä on ollut hyvä ja tarpeellista, ja niin me eduskunnassa kuin koko kansana, me suomalaiset, olemme koronasta tähän mennessä selvinneet hyvin, mutta varovaisuutta edelleen tarvitaan, ja kuten valitettavat esimerkit tuolta maailmalta, tänäänkin olemme kuulleet ikäviä uutisia siitä, että me joudumme varautumaan siihen, että niin sanottu toinen aalto tulee, ja että joudumme myöskin eduskunnassa sitten tarttumaan näihin puhemiesneuvoston ehdottamiin uusiin mahdollisuuksiin. Keskustan eduskuntaryhmä antoi tästä ehdotuksesta lausuntonsa ja totesi ja painotti sitä, että on varmistettava toimiva ja tietoturvallinen ratkaisu. Se on äärimmäisen tärkeää, ja myös se, että edustajat saavat tarvittavan koulutuksen näihin etäjärjestelyihin. Kiitos puhemiesneuvostolle vastuullisesta ja harkitusta ehdotuksesta. Kiitoksia. Edustaja Essayah. Arvoisa puhemies, kristillisdemokraattinen eduskuntaryhmä lausui myöskin tästä ehdotuksesta, ja tässä yhteydessä hyvä huomata, että meillä ei ole tuolla puhemiesneuvostossa jäsentä, ja voisi sanoa näin, että pääsääntöisesti suhtaudumme myönteisesti näiden etämahdollisuuksien käyttöönottamiseen, mutta sillä varauksella, mitä tuossa edustaja Heinonenkin nosti esille näihin etä-äänestystilanteisiin liittyen. Ja tietysti myöskin se, että tätä uudistusta nyt viedään aika lyhyellä varautumisajalla ja kiireellisellä aikataululla eteenpäin. Ja siksi meidän mielestä on erityisen tärkeää, että huomiota kiinnitetään tietoturvallisuuden varmistamiseen, edustajien yhdenvertaisiin osallistumismahdollisuuksien toteutumiseen sekä eduskunnan arvovallan säilymiseen. Omassa lausunnossamme nostimme esille sen, että jos päätämme siirtyä näihin etämahdollisuuksien käyttöönottamiseen, niin tällaisen päätöksen tulisi olla tietyn määräenemmistön takana. Esimerkiksi vaikkapa 2/3 enemmistöllä tämä päätös voitaisiin tehdä. Ja se on sen tähden tärkeää demokratian toteutumisen kannalta, että tällainen järjestely silloin nauttii laajaa tukea eduskunnassa. Ja myöskin sitten määräenemmistöllä varmistetaan se, että etätyön lisäämistä ei käytettäisi minkäänlaisiin poliittisiin tarkoitusperiin, ja ettei tällaista mahdollisuutta edes niin kuin teoriassa tulisi pohdittavaksi. Tässä yhteydessä on ehkä hyvä seurata, että mitä muualla päin Eurooppaa ollaan tekemässä, ja voi sanoa, että aika monissa maissa ja myöskin Euroopan parlamentissa, vaikka on siirrytty, ja monissa maissa on siirrytty esimerkiksi vastaavan tyyppisiin etätyön mahdollisuuksiin kuin Suomessa, niin juuri esimerkiksi tämä äänestäminen on jätetty etätyöskentelyn ulkopuolelle. Ja tällaiset selvitykset on menossa eri puolella, joten toivottavaa on, että tässäkin yhteydessä myös tuolla perustuslakivaliokunnassa vielä pohdittaisiin sitä ja seurattaisiin myös kehitystä muissa maissa. Lisäksi on vielä mietittävä sitä, että miten tämä tietoturva
yltää sellaiselle tasolle, jossa voidaan luotettavasti ja riskittä käsitellä salassa pidettäviä tai vaiteliaisuuden piiriin kuuluvia asioita. Ja niin kuin tiedämme tässä talossa, tämähän ei ole nyt teoria, vaan ihan käytännössä elettyä tilannetta tuolla suuressa valiokunnassa, jossa meillä vaitiolon alaiseksi leimattuja papereita ei voitu Teams-yhteyksien kautta asiantuntijoiden kanssa käsitellä, ja johti sinällänsä aika erikoiseen tilanteeseen, jolloin emme pystyneet käymään sitä keskustelua, joka oli äärimmäisen tärkeää Suomen kannoista liittyen näihin elpymisrahastoihin ja myöskin sitten monivuotiseen rahoituskehykseen. Mutta arvoisa puhemies, todellakin niin kuin voisi sanoa, että kaiken kaikkiaan myönteinen, mutta tämä äänestystilanne on ihan erityisen tarkasti pohdittava, ja siihen ryhmällämme on kyllä varauma. Kiitoksia. Edustaja Kiuru, Pauli. Arvoisa herra puhemies, ensinnäkin kiitos esityksestä. Se on varmasti hyvin valmisteltu ja perusteltu ja tarpeellinen tässä poikkeuksellisessa tilanteessa, niissä tilanteissa, mitä eteemme voi tulla. Kaikkeen on syytä varautua ja päätöksenteko pitää varmistaa kaikissa tilanteissa. Poimin täältä näitä avainsanoja, jotka osittain on jo kerrottu, eli että kyseessä on väliaikainen muutos ja että sitä käytetään tilanteessa, jossa toimintakyvyn turvaaminen on välttämätöntä, ja tämän keinon pitää olla viimesijainen keino, eli tarkoittaen siis sitä, että toimintakykyä ei muilla tavoilla pystytä hoitamaan. Ja edelleen puhemiesneuvoston ehdotuksesta ja perustuslakivaliokunnan lausunnon jälkeen, eli siinä on lukot edessä, jotka sitten voidaan kyllä tarvittaessa avata. Ja tämä keino on viimesijainen. Edustaja Essayah ja moni muu tässä jo puhui tästä luottamuksellisuudesta, tietoturvasta. Ne on äärimmäisen tärkeitä asioita. Jokaisella äänellä saattaa tiukassa tilanteessa olla merkitystä ja ei saa syntyä edes epäilystä siitä, että on käytetty vilppiä, vääriä keinoja. Pelkkä epäilys saattaa aiheuttaa monenlaista ongelmaa, kuten on maailmalla nähty, kun on etä-äänestyksiä toteutettu ja on levitetty huhuja tarkoituksellisesti, ilmeisesti joissakin tapauksissa, että äänestystä on peukaloitu. Yksi kysymys itseni jää vielä askarruttamaan ja mietityttämään, ja se koskee tätä kohtaa, jossa sanotaan, että etäkokouksessa ei voi käsitellä asioita, jotka ovat vaiteliaisuuden alaisia tai salassa pidettäviä. Sellaisia asiakirjoja ei voi siis käsitellä. No, meillä on eduskunnassa pitkän työn tuloksena synnytetty uusi valiokunta tiedustelulakien voimaansaattamisen myötä, eli tiedusteluvalvontavaliokunta, ja käytännössä kaikki valiokunnan asiat ovat salaisia. Lähtökohta on se, että kaikki tiedusteluvalvontavaliokunnan asiat ovat salaisia, ellei erityisesti toisin päätetä. Ja tällä hetkellä tilanne on nyt sitten ollut maaliskuun noin puolesta välistä alkaen se, että kun valiokunta kokoontuu erityisessä tilassa, jossa ei voida välimatkoja turvata, niin valiokunta ei ole kokoontunut ollenkaan. Ja tämä huolellisesti valmisteltu esitys ei sinänsä tähän asiaan tuo kyllä mitään ratkaisua, ja kiinnitän huolta siihen, että miten tämä uusi valiokunta toimii. Esimerkiksi tiedusteluvalvontavaltuutetun kertomuksen käsittely pitäisi aloittaa pikimmiten. Kiitoksia. Edustaja Ovaska. Herra puhemies, nämä käytetyt puheenvuorot nostaa tärkeitä pointteja siitä, että miten tätä ehkä pitäisi jatkotyöstää koko asiaa. Eli tämä on hyvä, että tämä väliaikainen muutos saataisiin nyt hyväksyttyä, ja näillä huomautuksilla myöskin, mitä täällä on nostettu esiin, mutta myös se, että kyllä meidän pitää lähteä varautumaan siihen, että mitä tulevaisuus tuo tullessaan ja pitäisikö meidän työjärjestyksessä ja miten meidän valtiosääntö ja perustuslaki sitten suhtautuu siihen, että jatkossa olisi pysyvät kirjaukset etätyöskentelystä, etä-äänestämisestä ja niin edelleen. Eli erilaisia kriisejä saattaa edessä olla, ja tätäkin asiaa on syytä jossain vaiheessa pohtia vieläkin tarkemmin ja kuulla eri asiantuntijoita siitä, että mikä on mahdollista ja mikä ei.
erittäin tärkeä huomio tässä ehdotuksessa on tästä käyttöönottopäätöksestä, joka vielä kerran siis otetaan huomioon se perustuslakivaliokunnan kannanotto sitten, jos tähän jouduttaisiin siirtymään. Ja edustaja Heinonen, joka valitettavasti on poistunut ja epäili sitä, että jos hallitus kaatuu jonkun vaikuttamisesta tai muita yrityksiä, niin tässä on kuitenkin huomiot siihen, että mikäli puhemies katsoo, että äänestys ei ole antanut luotettavaa vastausta, niin voidaan silloin uusia. Eli myöskin sitä kautta jonkinlaista tulppaa siihen, että mitä tahansa ei sitten myöskään menisi läpi. Mutta että tämä on, tämä, niin kuin alussa sanoin, niin tämä pitää katsoa myöskin tämän kriisin jälkeen, että miten me suhtaudumme etätyöskentelyyn tai etääänestämiseen ja siihen muutokseen, mitä saattaa vielä edessä olla. Kiitoksia. Edustaja Honkasalo. Arvoisa puhemies, on hyvä, että eduskunta omilla toimillaan varautuu jatkossakin koronan tapaisiin tilanteisiin. Ja tämä kevät on eduskunnassa sujunut pääosin hyvin, vaikka se on kansanedustajilta ja virkamiehiltäkin vaatinut venymistä. Asia, jota tässä yhteydessä ei ehkä tarpeeksi kuitenkaan ole korostettu, on se, että eduskunta käyttää poikkeusoloissakin Suomen ylintä päätöksentekovaltaa, ja oikeusvaltion ja demokratian näkökulmista on ensisijaisen tärkeää, että sen toimivuus ja kansanedustajien työolot turvataan myös poikkeusoloissa. Ja ehkä ihan kaikilta osin tämä ei tänä keväänä ole sujunut ilman ongelmia. Arvoisa puhemies, näiden huolien osalta olisi tärkeää, että myös kevään rajoitustoimien vaikutuksesta eduskuntatyöhön, demokraattiseen prosessiin, demokraattiseen keskusteluun ja kansanedustajien toimintamahdollisuuksiin arvioitaisiin huolella. Nyt täällä jo nostettiin esille, että tämä aikataulu on varsin tiukka. On tärkeää kehittää etätyömahdollisuuksia, mutta samaan aikaan Vasemmistoliiton eduskuntaryhmä on omassa lausunnossaan korostanut, että on turvattava myös kansanedustajien perinteiset työskentelymahdollisuudet tämän rinnalla. Kiitoksia. Edustaja Reijonen. Arvoisa herra puhemies. Nyt on käsittelyssä ehdotus eduskunnan työjärjestyksen väliaikaisesta muuttamisesta. Nythän me emme voi äänestää etänä tällä hetkellä. Korona tai joku muu vastaava uhka, se voi aika paljon vaikuttaa tähän päätöksentekoon ja miten varmistetaan se toimintakyky lainsäädännössä silloin, jos semmoinen uhka suurenee. Jos eduskunnassa kansanedustajia iso määrä sairastuu yhtä aikaa, niin miten sitten toimitaan? Sen takia on tärkeää, että tämä poikkeusolotilanne varmistetaan, että silloinkin voitaisiin toimia ja lainsäädäntö turvata. Pidän asiallisena, että nyt tätä on niin kuin etäyhteysmahdollisuutta, etääänestysmahdollisuutta on suunniteltu. Totta kai riskit ja tietoturva, ne on hirveän isoja asioita ja ne pitää ottaa huomioon. Tosi tärkeää huomioida. Myös valiokunnissa voi olla sitä äänestämisen tarvetta. Ne ei aina tiedä, minkälaisia asioita sinne eteen tulee. Mutta pääasiassa pidän erittäin myönteisenä, että tämmöinen esitys ja ehdotus on tehty. Se edustaja Kivisaari. Puhemies. Eduskunnan toimintakyky valtakunnan ylimpänä päätöksentekoelimenä täytyy turvata kaikissa olosuhteissa. Se on tässä myös tämän esityksen ydin ja sellaisenaan kyllä kovin ymmärrettävä ja hyväksyttävä. Tämän koronakevään aikana olemme onnistuneet, kiitos erilaisten poikkeusjärjestelyin, säilyttämään toimintakykymme varsin hyvin. Se on vaatinut totta kai erilaisia muutoksia istuntokäytäntöihin, valiokuntatyöhön, vierailuihin ja työskentelytottumuksiin. Moni eduskunnan työntekijä on myös käytännössä siirtynyt etätöihin ja tätä samaa logiikkaa on myös käyttänyt osa kansanedustajista. Ylipäätään eduskunnassa siis on ollut vähemmän ihmisiä eli vähemmän kontakteja. Näistä järjestelyistä huolimatta asiat olisivat voineet mennä kovin toisin. Olisimme aivan hyvin saattaneet kohdata tilanteen, jolloin edustajien päätöksentekovalmius olisi ollut vaarassa. Nykyiset pitkän historian omaavat käytäntömme eivät ole juurikaan joustaneet siltä osin,
että äänestykset siis ovat edelleen konkreettinen napinpainallus ja valiokuntien viralliset kokoukset ovat yhä vaatineet läsnäolon. Kenties on myös onnellisten sattumien sanelemaa, että emme ole kohdanneet laajamittaisia karanteeneja tai sisäisiä eduskunnan tartuntaketjuja. Itse koen, että kansanedustajatyön oleellinen olemus on nimenomaan juuri täällä eduskunnassa. Siis yhteiset kasvokkain tapahtumat, debatit, keskustelut valiokunnissa ja vieraiden tapaamiset ja niin edelleen. Siis niitä tavanomaista tekemistä, jossa ihmiset ovat keskenään yhdessä. Mutta on aivan selvää, että meidän pitää ketteröittää myös omaa toimintaamme tilanteissa, jossa terveyttä saastuttava virus pyörii seurassamme. Se on kaiken järjellisen toimintamme mukaista. Vaikka esitykseen liittyy vielä keskeneräisyyttä ja avoimia kysymyksiä, pidän sitä kuitenkin äärimmäisessä poikkeustilanteiden kannalta tarpeellisena. Maailmassa on varmasti ratkaistu vaikeampiakin kysymyksiä kuin eduskunnan etätyö äänestyksineen ja tietoturvallisuuksineen. Puhemies, lopuksi toivon, että emme joudu sellaisiin tilanteisiin, mihin nämä toimenpiteet tähtäävät. Emme tarvitse enää poikkeusoloja riesaksemme. Kiitoksia. Edustaja Kaunisto. Arvoisa puhemies, lähestyn puhemiesneuvoston hyvin perusteltua esitystä kolmesta eri kulmasta. Ensinnäkin uskon voimakkaasti, että oma esimerkki on vahvin tapa ohjata ihmisiä toimimaan toivotulla tavalla. Olen kokenut tämän kevään tilanteen tässä mielessä hieman vaikeana. Me olemme kehottaneet ihmisiä pitämään etäisyyttä samaan aikaan, kun omat prosessimme eivät ole antaneet meille laadukasta mahdollisuutta toimia, kuten olemme itse kansalaisilta pyytäneet. Toiseksi tulevaisuusvaliokunnan jäsenenä uskon vahvasti Suomeen yhtenä maailman kärkimaana. Jos haluamme pitää tämän aseman, se vaatii myös tekoja. Yritykset ovat kiitettävällä tavalla vastanneet koronaviruksen tuomaan haasteeseen. Myös kuntapuolella ongelmiin on tartuttu hienosti. En usko enkä toivo teknologian poistavan ihmisten kasvotusten tapahtuvaa keskustelun tärkeyttä, mutta mitä tutummaksi uudet prosessit tulevat, sitä enemmän uskon niiden myös mahdollistavan. Eli suhtautuisin avoimin mielin teknologian apuna käyttämistä kohtaan myös koronan väistyttyä. Mutta kolmantena sitten, mitä tässä on edustaja Heinonenkin nosti ihan hyvin esille, on tietoturvakysymykset. Nämä huolet ovat äärimmäisen tärkeitä ja niiden pohjalta ymmärrän täysin talomme konservatiiviset toimintatavat. Valiokuntatyön luottamuksellisuus ja valiokunnassa ja täysistunnossa etääänestämisen luotettavuus ja riippumattomuus on pystyttävä kaikissa tilanteissa turvaamaan. Me emme ole irti muusta maailmasta ja kevyt suhtautuminen tietoturvauhkiin on pahinta mahdollista herkkäuskoisuutta vakavassa asiassa. Kiitoksia. Edustaja Kurvinen. Herra puhemies, meillä on täällä käsittelyssä aika kauan itse asiassa odotettu tai pohdittu puhemiesneuvoston ehdotus eduskunnan työjärjestyksen väliaikaiseksi muuttamiseksi, jossa säädettäisiin väliaikainen muutos eduskunnan työtä sääntelevään lakiin, joka tarkoittaisi sitä, että vakavan kulkutaudin pandemian ollessa käynnissä niin voidaan siirtyä etäpäätöksentekoon niin valiokunnissa kuin sitten täällä istuntosalissa. Haluan kiittää eduskunnan neljänneksi suurimman ryhmän ja toiseksi suurimman hallituspuolueen ryhmän puheenjohtajana koko eduskuntaa, niin kansanedustajia, ryhmiä kuin sitten eduskunnan hallintoakin hyvähenkisestä yksimielisestä valmistelusta, millä tätä on viety eteenpäin, tätä muutosta eduskunnan toimintatapoihin. Haluan myös kiittää näitä valtio-oikeusoppineita ja julkisoikeuden
oikeuden asiantuntijoita, jotka ovat myös antaneet panostaan tämän erittäin merkittävän periaatteellisesti erittäin merkittävän ison muutoksen, mutta erittäin tarpeellisen muutoksen toteuttamisessa. Kannatan, puhemies, periaatteessa tätä esitystä, ja tämä on tarpeellinen. On mietittävä kaikin tavoin sitä, että miten ennaltaehkäistään sellainen tilanne, johon on tämän koronataudin aikana ajauduttu joissakin maissa, että vaikkapa eduskunta kokonaisuudessaan, kaikki 200 kansanedustajaa tai merkittävä määrä edustajista ei pysty osallistumaan päätöksentekoon tultuaan altistuneeksi kulkutaudille. Sellaista tilannetta pitää kaikin tavoin välttää ja löytää tapoja, miten tämä ehkäistäisiin. Ja tämä esityshän olisi nyt tässä vaiheessa voimassa niin sanotusti lukuvuoden, eli ensi syksystä 2020 syksystä kesään 2021, eli lukukauden 2021. Arvoisa puhemies, uusi eduskunnan puhemies Anu Vehviläinen totesi hyvin tullessaan toimeensa puheessaan, että eduskunnassa on ollut käynnissä yksi Suomen suurimmista etätyökokeiluista. Valiokunnathan ovat käytännössä jo tehneet töitä etänä hyvin voimakkaasti. Asiantuntijoita on kuultu etäkokouksilla ja pidetty epävirallisia kokouksia. Sitten päätöskokoukset on nuijittu ihan livenä fyysisesti. Itse kun edustan keskustaa ja olemme tunnetusti koko Suomen puolue ja meillä edustajia muistakin kuin kasvukeskuksista, pienemmistä kunnista, niin olen ryhmän paimenena huomannut, että aika moni on tätä etätyömahdollisuutta myös käyttänyt hyväksi ja siihen ollaan opittu. Puhemies, on tärkeää, että me huolehdimme näistä tietoturvallisuusasioista, ja edustaja Heinosella oli siinä hyviä pointteja, mutta kyllä olen sillä tavalla itse kehitysoptimisti, että näen, että kyllä meidän pitäisi pystyä näitä etätyömahdollisuuksia myös tässä talossa monella tavalla vakinaistamaan. Muun muassa Sitran kansanvallan peruskorjausraportissa otettiin esille, että kyllä kansanedustajillakin pitäisi olla etätyömahdollisuuksia ja esimerkiksi kirjastoihin viedä tätä eduskuntatyötä. Tarvittaessa näitä äänestyksiä voidaan vaikkapa puhelimella toteuttaa. Myös Euroopan parlamentti on mennyt etääänestyksiin. Kiitoksia. Edustaja Tolvanen. Arvoisa herra puhemies, tämä puhemiesneuvoston esitys lähtökohtaisesti on ihan kannatettava. Ja itse asiassa viime kaudella oli kaksi selvityshenkilöä, jotka tekivät työtä eduskuntatyön uudistamiseksi. Ja taitaa olla aika paljon samoja ideoita tässä puhemiesneuvoston ehdotuksessa esityksessä. Se on kannatettava. Tosiasia on, että meidänhän on toimittava kaikissa olosuhteissa, tapahtuu tässä yhteiskunnassa mitä tahansa. Me ollaan niitä harvoja instansseja, joiden on toimittavaa. Ja nythän me ollaan toimittu tässä aika hyvin viime kuukausien aikana. Siitä ihan kiitos kaikille. Mutta jatkossa, ei välttämättä koronan takia, mutta jonkun muun takia voi tulla paljon pahempaa vielä. Toivottavasti olen jälleen väärässä, mutta voi tulla. Ja siihen on varauduttava. Tämä on ihan hyvä lähtökohta tässä näissä toimissa, tämä valiokuntatyöskentely, eli nythän meillä on jo etäkuulemisia ollut. Ja täytyy sanoa, että valiokunnissahan se useimmiten, ei aina, kuten tiedusteluvalvontavaliokunnassa, jossa edustaa Kiuru on, niin ei tule julkiseksi tämä missään vaiheessa, mutta kaikissa valiokunnissa pääsääntöisesti asiat tulevat julkiseksi, että siinä ei maailma kaadu, vaikka tietoturva ei ehkä toimiskaan etäkuulemisen aikana. Toki näin ei saisi tapahtua. Että se on ihan kannatettava asia. Mut sitten kun mennään tähän äänestysproblematiikkaan, tähän täysistuntoon, mä sanoisin, että Suomen johtavat tietoturva-asiantuntijat sanoo, että me ei olla vielä valmiita siihen, että me voitaisiin etääänestyksiä tehdä. Ja se on huolestuttava asia, jos nyt on joku muu haaste, en välttämättä koronasta puhu, voi olla tässäkin, niin meillä saattaa olla vihamielisiä toimijoita, myös tätä valtakunnan sisältä, mutta etenkin valtakunnan ulkopuolelta, ja pyrkivät vaikuttamaan meidän äänestyskäyttäytymiseen ja äänestystulokseen. Ja olisin kyllä varovainen lähtemään etääänestyksiin siten, että se tehtäisiin talon ulkopuolelta, mutta siihen kyllä lämpenisin, että se tehtäisiin, jokainen edustaja olisi vaikka omassa huoneessaan, se pystyttäisiin tietoturvallisesti tekemään talon sisällä käsittääkseni, ettei kaikki pakkaudu tähän saliin. Ja silloin nämä etäisyydet ja turvavälit säilyisivät. Tämä olisi semmoinen niin kuin kehitettävä asia, jos tähän joudutaan. Toivottavasti ei koskaan jouduta, mutta tämä on hyvä kehitys ja hyvä esitys, tämä puhemiesneuvoston esitys. Tästä on hyvä jatkaa työtä. Ainoa huoli on tämä tietoturva-asia, mutta uskon, että siihenkin joku ratkaisu saadaan. Kiitoksia. Edustaja Lohi. Arvoisa puhemies, otan
esille tästä kolme näkökulmaa. Ensimmäinen on se, että minustakin tämä esitys on tarpeellinen, perusteltu ja hyvin valmisteltu. Toinen näkökulma, täällä esitetyt huolet siitä, että miten tämä tietoturva ja muu järjestely mahdollisesti etä-äänestyksessä toimisi. Minusta nämä huolet ovat ihan aiheellisia ja on varmasti hyvä huomioida, vaikka tämä hyväksytäänkin. Enkä epäile sitä, etteikö huomioitaisi. Kyllähän tämä lähtee siitä, että puhemiehen on aina varmistettava, että tämä äänestys toimii, jos sellainen otetaan käyttöön. Haluan tähän ihan lukea täältä perusteluista tätä koskevan kohdan, jossa todetaan, että käyttöön otettavaa etä-äänestysjärjestelmää valittaessa on kiinnitettävä erityistä huomiota jokaisen edustajan tosiasialliseen mahdollisuuteen äänestää teknisesti toimivassa järjestelmässä, äänestämään oikeutetun kansanedustajan luotettavaan tunnistamiseen, annettujen äänten oikeaan kirjautumiseen ja äänestystapahtuman eri vaiheiden jälkikäteiseen todentamiseen. Järjestelmän tulee olla suojattu ulkopuolisia häiriöitä ja väärinkäytöksiä vastaan. Nämä on siis ehdottomia edellytyksiä, jotta yleensä tähän voidaan siirtyä. Minusta on myös mukava kirjaus perusteluissa tämä seuraava: äänestystehtävän delegointi toiselle kansanedustajalle valtuuttamalla tämä äänestämään puolestaan on kansanedustajan yksilölliseen ja henkilökohtaiseen valtaan ja vastuuseen rakentuvan perustuslakisääntelyn kannalta ongelmallinen ja siksi hylättävä vaihtoehto. Ymmärrän tämänkin perustelun varsin hyvin. Enkä itsekään omaa ääntäni delegoisi kenellekään toiselle, vaikka hyvin luotettavaa porukkaa meillä täällä onkin. Arvoisa puhemies, kolmas näkökulmani on se, että kun mietitään laajemmin tätä kysymystä eduskuntatyön uudistamista, valiokuntatyön uudistamista ja mahdollista etätyöskentelyä, on näen tarpeellisena, että tämän uudistustyön yhteydessä pohditaan perusteellisesti pysyviä ratkaisuja mahdollisten etäkokousten ja mahdollisten etääänestysten käyttöönottoon. Tämä nyt esitetty malli perustuu pelkästään väliaikaiseen korona-ajan järjestelyyn. Ja kuten tuossa alussa totesin, tämä on hyvin perusteltu ja kannatettava esitys. Kiitoksia. Edustaja Kärnä. Arvoisa herra puhemies, itsekin haluan kiittää puhemiesneuvostoa tästä tärkeästä ehdotuksesta. Tosiaan Euroopan parlamentissa on jo kyetty siirtymään tämän tyyppiseen etä-äänestämiseen, etätyöskentelyyn, ja katson kyllä, että kyllä myös Suomen eduskunnan täytyy tällaiseen kyetä siirtymään, mikäli tilanne sitä edellyttää. Täällä on esitetty erittäin hyviä näkökulmia keskustelussa, ja on tietysti aivan selvää, että tietoturvakysymykset, ne on otettava äärimmäisen vakavasti. Ja tietysti täytyy olla myös jonkun tyyppinen menettely, mikäli kävisi ilmi, että äänestystä on jollakin tavalla manipuloitu tai edustaja ei ole päässyt äänestykseen osallistumaan, niin täytyisi olla joku menettely, että miten tällaisessa tilanteessa sitten tämä äänestys ja sen tulos niin kyetään uusintamaan tai kumoamaan se aiempi tulos ja sitten uusimaan tämä äänestys. Maailma muuttuu ja eduskunnankin täytyy muuttua siinä mukana, ja aivan kuten edustaja Lohi tuossa edellä totesi, niin itsekin kyllä peräänkuuluttaisin niitä pysyviä ratkaisuja näiden etäkokousten järjestämisen osalta. Ja muutenkin näen, että nyt on kyllä hyvä, että eduskunta on voinut näyttää esimerkkiä tässä etätyöskentelyssä. Etätyö on tulevaisuutta, ja toivon mukaan myös laajemminkin sitten valtionhallinnossa esimerkiksi otetaan käyttöön etätyön mahdollisuuksia. Ja itse toivoisin, että esimerkiksi ministeriöissä asiantuntijatehtävissä työskentelevät kykenisivät tulevaisuudessa itse päättämään se oman sijoittumispaikkansa, koska meillä on olemassa yhteydet, joiden kautta tätä työtä kyetään mistä päin tahansa Suomea tekemään. Ja näen, että tällaisen pakkoalueellistamisen aika on ohi, ja nyt olisi aika sille, että tehdään tällaista vapaaehtoista alueellistamista, koska kyllä aivan selvää on, että täältä Helsingistäkin olisi monella ministeriön virkahenkilöllä niin vetoa tuonne maakuntiin, mikäli vaan mahdollisuus sinne olisi lähteä. Kiitoksia. Edustaja Laukkanen. Arvoisa herra puhemies, tämä esitys on varsin ymmärrettävä, mutta sitä on kyllä mahdotonta kannattaa, ja tässä muutama perustelu. Nostasin tässä päällimmäiseksi asiaksi äänestysturvallisuuden, siis äänestysturvallisuus. Fyysinen läsnäolo tässä salissa, jossa turvataan kansanedustajan läsnäolo ja itsenäisyys äänestystilanteessa. Ja ettei edustajaan kohdistu äänestystilanteessa ulkoista painostusta tai uhkaa. Tähän saliin voi tulla vain kansanedustaja
istua paikallansa, tehdä oman itsenäisen ratkaisunsa. Toista on etä-äänestystilanteessa, jossa kukaan ei voi tietää, kuka on siellä edustajan kanssa samassa tilassa mahdollisesti. Tai syntyykö siinä tilanteessa, kun on jossakin muualla, jotakin uhkaa kansanedustajaa. Toinen on tämä asia, tämä digitaalinen turvallisuus, tietoturva. Nykyinen taso ei tietoturvassa ole sellainen, että kukaan voisi sen tällä hetkellä taata, että äänestystilanteessa ei tapahtuisi esimerkiksi hakkerointia. Hieman ihmettelen, että puhemiesneuvosto ei tälle asialle ole antanut riittävää painoarvoa tässä pohdinnassa. Ja kolmantena asiana totean, että eduskunnan ei myöskään tule olla tietoturvan koelaboratorio. Me emme voi täällä ajatella, että koska olemme eduskunta, meidän pitää olla asioissa ikään kuin edelläkävijöitä, näyttää mallia, niin kuin täällä on monessa puheenvuorossa todettu, että meidän pitää näyttää mallia. En kyllä altistaisi eduskuntaa tietoturvan koelaboratorioksi. Ostamme järjestelmän, josta järjestelmän myyjä ei voi taata absoluuttista tietoturvaa. Silloin me teemme itsestämme tietoturvan koelaboratorio. Näistä syistä, arvoisa puhemies, haluaisin säilyttää eduskunnassa kuitenkin sellaisen turvallisuuden tason, äänestysturvallisuuden tason, jossa jokainen edustaja voi toimia täällä paikan päällä fyysisesti. Meillä on sitten muita keinoja kyllä, jos näin suuri uhka kansakuntaamme kohtaa myöhemmässä vaiheessa. Joten näillä perusteluilla en voi tätä esitystä hyväksyä. Kiitoksia. Edustaja Kiljunen, Kimmo. Arvoisa puhemies, poikkeukselliset olot vaativat poikkeuksellisia menettelytapoja. Tämä koskee nyt myöskin eduskunnan päätöksentekoa ja eduskunnan kokoustamista. Ymmärrän hyvin, että tältä pohjalta puhemiesneuvosto tämän esityksensä on tehnyt. Meillä on myöskin kokemuksia jo kansainvälistäkin yhteisöstä itse kullakin. Euroopan parlamentissa tehdään jo päätöksiäkin etäältä, myöskin itse sidoksissa jatkuvasti Euroopan neuvoston vastaavaan päätöksentekoissa lähes päivittäin on kokouksia, ja me myöskin teemme päätöksiä etäältä, ja sama koskee Etyjin parlamentaarista yleiskokousta ja siinä vaikuttamista. Täällä oli eräät edustajat tässä viimeksi, Lohi ja Kärnä, käyttivät puheenvuoron siitä, että tämä etätyöskentely kannattaisi harkita myöskin siihen, että me tehtäisiin tästä pysyvä instituutio ja pysyvällä tavalla voisimme mahdollistaa tällaisen etätyöskentelyn jatkossa. Arvoisa puhemies, sallitteko tähän kohtaan tämmöisen devil's advocate-puheenvuoron? Minä herättäisin tässä tiettyjä varaumia ja varauksellisuutta siihen, että tämä etätyöskentely hype, joka tähän nyt on luotu suomalaiseen yhteiskuntaan, niin hieman pidäkkeitä tähän kysymykseen. Kolme merkittävää perustetta. Ensimmäinen on se, mistä edustaja Laukkanen tähän jo viittasi. Nämä tietoturvakysymykset ovat vielä ainakin lopullisesti ratkaisematta. Tiettyyn tasoon asti me pystymme toimimaan. Toinen on tämän etätyöskentelyn luonne. En ole varmasti ainoa kansanedustaja, joka on havainnut sen, ollessaan näissä etäkokouksissa läsnä, että kyllä läsnäoloprosentit ovat hyvin suuria. Yleensä näissä etäkokouksissa on enemmän läsnä olevia edustajia, osallistujia kuin normaalissa kokouksessa, mutta en varmasti ole ainoa, joka osallistuu samanaikaisesti kahteen etäkokoukseen ja tekee itse asiassa siinä sivussa kolmatta asiaa, kirjoittaa puheenvuoroa tai kolumnia tai lukee kirjaa tai jotain vastaavaa. Intensiteetti, osallistumisintensiteetti on aivan eri tasolla näissä etäkokouksissa, kun silloin me olemme fyysisesti siinä läsnä. Ja kolmanneksi kaikkein tärkein kriittinen huomio on se, että nämä etäkokoukset luonteeltaan johtavat vallan keskittymiseen. Kysymys ei ole poliittisen vallan keskittymistä, vaan ylipäätään etäkokouksen valta keskittyy niille, jotka valmistelevat sen kokouksen ja niille, jotka vetävät sen kokouksen.
kyllä itse kun on osallistunut kovin moniin kansainvälisiin kokouksiin, myöskin eduskuntatyöskentelyyn, me ymmärrämme, että kokoustilanne on vain yksi juttu. Se olennaisin vaikuttaminen tapahtuu käytävillä, se olennainen vaikuttaminen on sosiaalista kontaktointia, ja siinä kautta se prosessi ikään kuin päätöksentekoon kypsyy. Erittäin merkittävästi haluaisin varoittavan sanan tälle etähypeelle, mikä on Suomessa vallalla myöskin eduskunnassa. Kiitoksia. Edustaja Multala. Arvoisa puhemies, olemme käsittelemässä väliaikaista muutosehdotusta ja toisaalta mahdollistavaa muutosehdotusta eduskunnan työjärjestykseen. Sinällään on aivan oikein mielestäni, että eduskuntakin pyrkii varautumaan siihen, että emme tulisi toista kertaa ikään kuin yllätetyksi, jos tautitilanne tämän koronaviruksen tai jonkun muun vastaavan taudin osalta pahenee. Toki tässä lakiesityksessä tai eduskunnan työjärjestyksen muutosehdotuksessa tätä ehdotetaan nyt vääräaikaisesti voimaan tulevaksi vain ensi vuoden kesäkuuhun. Yksi merkittävä puute mielestäni tähän esitykseen kuitenkin liittyy, ja se liittyy itse asiassa juuri siihen asiaan, jonka edustaja Kiljunen otti edellisessä puheenvuorossaan esiin. Täällä on yksityiskohtaisissa perusteluissa, kun puhutaan valiokunnan kokouksen luottamuksellisuudesta, keskustelun luottamuksellisuudesta, niin puhutaan siitä, että pitää olla tilassa, johon ei pääse muita ihmisiä tulemaan. Kuitenkin ehkä suurempi ongelma on se, kun tiedämme, monet edustajat ovat monessa mukana, niin valiokunnan kokoukset saattavat joskus olla lähelläkin toisiaan päällekkäin, ja varsinkin kun jos etänä enemmän kokoonnutaan ja kuullaan asiantuntijoita, niin normaalit kokousajat eivät välttämättä ole aina päteneet. Toisekseen meillä on muita velvoitteita monilla, moni on myös esimerkiksi kuntapolitiikassa mukana, ja nämäkin kokoukset joskus saattavat mennä päällekkäin eduskunnan valiokuntien kanssa. Olisi mielestäni erittäin tärkeää, että tänne yksityiskohtaisiin perusteluihin lisättäisiin myös se, että valiokunnan kokouksiin osallistuttaessa etäyhteydellä ei voi osallistua mihinkään muuhun kokoukseen etäyhteydellä yhtä aikaa. Tämä kuulostaa itsestään selvältä, mutta kuten olemme saaneet jo huomata, ehkä monesti siinä ikään kuin saattaa unohtua, ja on vähintään yhtä suuri tietoturvarikkomisen riski tällaisessa tilanteessa kuin siinä, että joku sinne, esimerkiksi oma lapsi, kävelee siihen huoneeseen, jossa etäkokousta pitää. Pidän sitä itse asiassa erittäin tärkeänä, että tämä asia tänne myös tekstiin lisättäisiin, jotta me osoitamme, että ymmärrämme myös sen, mikä tämä etäkokousmaailma ikään kuin todellisuudessa on. Eli fyysisesti toki et pysty kahdessa paikassa ainakaan vielä olla yhtä aikaa, mutta etäkokouksessa pystyt olemaan erilaisilla etäkokousjärjestelmillä. Ja koska nyt ilmeisesti tästä tulkitsen, että ainakaan ei olla vielä päätytty käyttää jotain tiettyä järjestelmää, mikä on aivan erityisen hyvä, mutta tiedämme, että toistaiseksi lähes kaikki julkisorganisaatiot ovat käyttäneet yhtä ja samaa järjestelmää, niin tällöin on erityinen riski siinä, että myös ne keskustelut tai puheenvuoropyynnöt päätyvät väärien tahojen käsiä. Pyytäisinkin, että vielä tätä asiaa esimerkiksi perustuslakivaliokunnassa pohdittaisiin. Kiitoksia. Edustaja Ikonen. Arvoisa puhemies, normaalioloissa edustuksellinen päätöksenteon luonne on yhteen kokoontumisissa. Tässä esityksessä on kuitenkin kyse päätöksenteon turvaamisesta poikkeuksellisissa olosuhteissa. Viisaasta varautumista siihen, jos epidemia jälleen pahenee. Suomalainen yhteiskunta on nopeasti ottanut isoja harppauksia etätyöskentelyyn. Koulujen etäopetus järjestettiin keväällä sähköisiä yhteyksiä käyttäen. Yritykset ovat laajasti siirtyneet sähköisiin kokouksiin. Virtuaalitapaamiset ovat ottaneet paikkansa hyvin laajasti ihmisten välisissä tapaamisissa. Kaikkiaan on tehty hyvin laaja tällainen digiloikka tässä yhteiskunnassa. Edustuksellisen demokratian puolella kunnissa on laajasti ja tietoturvasta huolehtien kyetty järjestämään julkinen päätöksenteko niin valtuustojen, hallitusten kuin lautakuntienkin kokousten osalta etänä. Jopa Euroopan parlamentti on siirtynyt etäpäätöksentekoon. Eiköhän se silloin ole mahdollista tällekin talolle, jos tarve niin vaatii. Eduskunnan päätöksenteko on saatu kohtuullisesti turvattua myös näin epidemia-aikana rajaamalla täysistunnossa yhtä aikaa olevien edustajien määrää, pitämällä valiokunnissa etäisyyksiä
ja onpa osa valiokunnista mahdollistanut jopa epäviralliset etäkuulemiset niin, että myöskin edustajat ovat kyenneet osallistumaan niihin etänä. Käytännöt eivät kuitenkaan ole olleet eri valiokunnissa yhteneväisiä, ja siinä varmasti meillä on kehittämistä. Erityiseksi ongelmakohdaksi ovat nousseet äänestykset. Nekin on syytä mahdollistaa etänä vähintään puhelimitse ihan siltä varalta, että tilanne sitä syystä tai toisesta vaatisi, ja yhteen kokoontuminen tai kenties jopa eduskuntatalolle tuleminen jostain syystä ei olisi mahdollista. Kuten täällä on tuotu esiin, ehdottomana reunaehtona valtiollisessa päätöksenteossa on kuitenkin tietoturvallisuus, ettei mikään taho pysty ulkopuolelta vaikuttamaan päätöksiin. Se meidän on otettava todella vakavasti tässä talossa ja tämän talon päätöksenteossa. En näe sitä kuitenkaan totaalisena esteenä, vaan ratkaistavissa olevana ongelmana tai hidasteena tälle etäpäätöksenteolle. Kuitenkin lopulta se, mistä tässä esityksessä on kyse, niin on se, että kaikkein tärkeintä on turvata kyky päätöksentekoon kaikissa mahdollisissa tilanteissa. Normaalioloissa se tapahtuu varmasti luontevasti näiden normaalikäytäntöjen kautta, mutta jos tilanne vaatisi, niin on hyvä, että tämän esityksen kaltaista varautumista tehdään. Kiitos. Kiitoksia. Edustaja Talvitie. Arvoisa herra puhemies, meillä on tosiaan käsittelyssä puhemiesneuvoston ehdotus eduskunnan työjärjestyksen väliaikaisesta muuttamisesta. Mahdollistettaisiin etääänestys sekä täällä täysistuntosalissa että sitten myöskin valiokuntien mahdollisuus kokoontua etäkokouksiin ja myöskin äänestää siellä valiokunnissa. Ja tosiaan tarkoitus olisi niin, että kun kyse olisi tämmöistä poikkeuksellisesta tilanteesta ja siitä johdosta olevasta etääänestyksestä, niin tämä tulisi voimaan ensi syksynä ja olisi ensi vuoden kesäkuuhun asti voimassa. On tietenkin tärkeää, että pystytään takaamaan parlamentaarinen mahdollisuus vaikuttaa ja tehdä sitä eduskuntatyötä. Tämä poikkeuksellinen kevät on ollut siinä mielessä erilainen, että täällä salissa on voinut olla noin neljännes kerrallaan ja valiokunnissa on ollut hyvin erilaiset käytänteet. Ja on tärkeää, että näissä toimissa luotettavuus, tunnistettavuus ja todennettavuus säilyy. Tietoturva on tietenkin tärkeä asia, mutta tässä on hieman eri asiasta kyse tällaisessa 200 edustajan äänestämisessä kuin sitten esimerkiksi valtiollisiin vaaleihin liittyvässä nettiäänestyksessä. Viime kaudella oli oikeusministeriön nettiäänestyksen asiantuntijaryhmä sekä parlamentaarinen työryhmä, jossa itsekin olin mukana, edustaja Kurvisen johdolla pohdittiin näitä asioita, ja siinä tultiin yksimielisesti, vaikka me kaikki yksimielisesti siihen tulokseen, että nettiäänestystä ei tämmöisiin valtakunnallisiin vaaleihin pidä laajentaa Suomessa. Vaikka itsekin on ollut tämmöinen sähköisten äänestämisen ja muiden pro, niin vaihdoin kannan sillä viime kaudella ja todettiin, että siinä tietoturvan osalta ihan liian suuret riskit. Mutta tietenkin tässä, kun on kaikki äänestykset ovat myöskin julkisia, ja se, että kuka mitäkin edustaja niin kun äänestää, niin ne tulee aina heti sen päätöksenteon jälkeen julkiseksi, ja siinä mielessä tavallaan se henkilökohtaisuus on tärkeä ja avoin. Näissä erilaisissa muissa äänestyksissä on pikemminkin kyse siitä, että ei saa tulla sitä henkilöä, että mitä henkilö on äänestänyt, niin se ei saa tulla ilmi niistä meidän valtakunnallisista järjestelmistä. Eli siinä mielessä en näe äänestyksen osalta tietoturvakysymystä, mutta sitten tietenkin tämä kaikki valiokuntien keskustelu ja aineisto ja se. Mutta kun nyt vihdoin varaudutaan tämmöiseen mahdollisiin etääänestyksiin tietyin ehdon, niin toivon myös, että viime kaudella jonkin verran itsekin toin esiin, että vanhempainvapaalla oleville kollegoille olisi mahdollisuus etääänestykseen. Ja toivon, että puhemiesneuvosto ja tätä mahdollistetaan. Kun me nyt tehdään se järjestelmä, on vähän eri asia olla vanhempainvapaalla äitinä Oulusta kuin tuosta Helsingin Kampista ja tulla mahdollisesti jostain tärkeästä asiasta äänestämään. Ja siinä mielessä toivoisin, että nyt sekin asia etenee, koska jos olisimme sen saaneet viime kaudella, niin se olisi voitu nyt aktivoida myöskin etätöissä olevien edustajien osalta tänä keväänä, mutta jos aika. Tämä tapahtuisi nyt toisinpäin. Kiitos puhemies. Kiitoksia. Edustaja Lindman. Arvoisa puhemies, pidän erittäin hyvänä ja tärkeänä, että puhemiesneuvosto on yksimielisesti tämän ehdotuksen tänne saliin tuonut. On ensiksikin todettava, että eduskunta suoriutui tästä koronan ensimmäisestä aallosta
varsin hyvin. Ne turvaamistoimet, ne varotoimet, joita oli otettavissa nykyisen lainsäädännön osalta, ne otettiin käyttöön. Ja voi sanoa, että on jopa suoranainen, on jopa pieni ihme, että tänne eduskuntaan ei tullut yhtään sellaista koronatapausta, jossa osa kansanedustajista olisi joutunut karanteeniin tai karanteeniomaisiin oloihin, ja siten silloin olisi ollut vaikutusta eduskunnan työskentelyyn. Siihenkin piti varautua, ja siksi nämä varotoimet tehtiin. No nyt sitten samaan aikaan, kun näitä varotoimia tehtiin, niin eduskuntaryhmät, kun kokoontuivat, hyvin yksimielisesti totesivat, että nyt on varauduttava siihen, että tämä A voi jatkoa pitkään tai B voi tulla toinen aalto. Ja niissäkin oloissa eduskunnan pitää pystyä toimimaan. Ja vielä nimenomaan niin, että kun nyt on ollut tämä ryhmien yhteisen sopimukseen perustuvat järjestelyt, niin olisi hyvä, että päästäisiin ikään kuin tämän tyyppisiin esimerkiksi etäkäytäntöihin, jolla voidaan turvata kaikkien edustajien mahdollisuus tarpeen mukaan äänestää. Tällä viikollahan meillä on ensimmäinen äänestys todennäköisesti edessä, jossa kaikki edustajat äänestävät. Tässä oli hyvin vahva ryhmien yksimielinen tahto takana. Ja haluan kiittää siitä, että eduskunta kanslia on tämän valmistelun tehnyt ja nyt tuonut tämän esityksen. No, tässä on ollut vähän huolia, duupioita, kritiikkiä tälle etääänestykselle täysistun salissa. Voisi oikeastaan esittää sen kysymyksen, että mikä olisi se vaihtoehto? Mikä oli se vaihtoehto tilanteessa, jossa meillä on mahdollisesti koronan toinen aalto, esimerkiksi osa, vaikkapa kokonainen eduskuntaryhmä tai kokonaisen eduskuntaryhmien joutuisi karanteeniin. Miten me silloin turvaisimme tai veisimme läpi esimerkiksi budjetin tilanteessa, jossa meillä olisi tämmöinen tilanne? Tai vaikkapa näin kävisi, oli sitten kyse oppositiosta tai hallituksesta. Et sen takia pidän tärkeänä, että tämä nyt mahdollistetaan, ja muistutan, että tässä on kuitenkin kaksi kynnystä. Tämä on määräaikainen muutos, ja senkin jälkeen, jotta tämä voitaisiin ottaa käyttöön, niin puhemiesneuvoston täytyy esittää pyyntö, pyytää perustuslakivaliokunnan lausunto, ja sen jälkeen sali päättäisi, että otetaanko tämä 3 kuukauden täysistuntomenettely käyttöön, vai oliko se 4 kuukautta. Ja sitten vielä tämä huoli siitä, on selvää, että tämä tietoturva pitää olla kohdillaan, ja tämä pitää katsoa, perustuslakivaliokunnassa katsotaan läpi, mutta tässä oli huoli, että entä jos äänestys ei edusta, sitten tulee joku tietokatkos johonkin puolelle. Niin myös tässä lain pykälässähän todetaan, että mikäli puhemies toteaa, että syystä tai toisesta tämä äänestys ei tavoittanut kaikkia tai ei edusta sitä, mikä täällä eduskunnassa on, niin puhemiehellä on mahdollisuus ottaa tämä äänestys uudelleen. Et tässä on niin kuin monia varaventtilejä rakennettu. Pidän tärkeänä, että ne on ja tämä viedään uudelleen läpi, mutta tämä on aivan välttämätön, koska se vaihtoehto on vielä. Aika. Edustaja Kopra. Arvoisa herra puhemies, on erittäin hyvä asia, että puhemiesneuvosto on tuonut tämän esityksen ja että täällä eduskunnassa pyritään kehittämään toimintoja ja suhtautumaan positiivisesti ja optimisesti tulevaisuuteen ja ollaan niin sanotusti kehitykseen uskovia. Etätyömenetelmiä on ilman muuta kehitettävä, sen on tämä pandemia kevät meille osoittanut ja niitähän me nyt olemme tiettyyn rajan asti harjoitelleetkin itse kukin. Tässä kevään kuluessa. Mielestäni tässä on tavallaan useita eri tasoja, joilla tätä asiaa voidaan tarkastella. Yksi on tämä valiokuntatyöskentely ja siihen liittyvät kokousjärjestelyt. Toki olisi erittäin hyvä, että valiokuntien keskustelua voitaisiin käydä ikään kuin Teams-kokouksena, ja sellainen ratkaisu olisi suotavaa löytää. Mutta samalla pitää muistaa se, että mistä tämä ohjelmistoalusta, joka tämän palvelun tarjoaa, hankitaan, koska esimerkiksi USA:n perustuslain yksityisyyden suoja ei ulotu suomalaisiin parlamentaarikoihin eikä suomalaisiin virkamiehiin. Ja jos esimerkiksi meillä on USA-laisen firman kokousjärjestelmä käytössä, jossa tallennetaan tietoa sinne pilveen, niin ne on väistämättä sitten kyseisen maan viranomaisten käytössä lainsäädäntöpohjaisesti jo. Tämähän lukee jo laissa siellä tälläkin hetkellä. Ja tämä on tietysti sellainen asia, joka pitää huomioida, koska tästä voi sitten vuotaa tietoa
jota me emme välttämättä halua vuotavan sitten sinne muiden tietoon, ei välttämättä yleiseen tietoisuuteen kuitenkaan. No toinen aspekti on sitten tämä äänestysmenettely ja varsinkin täysistuntojen äänestysmenettely, mihin täällä ollaan paljon kiinnitetty huomiota. Sellaista järjestelmää, jolla tämä toteutettaisiin, ei ole olemassa tällä hetkellä. Eli toisin sanoen se tehtäisiin räätälityönä eduskunnalle, vähintään 1 000 000 euron projekti, ehkä enemmän, ja mietin sitä, että kannattaako sitä maksaa, jos systeemi on käytössä vain vuoden. Se on yksi asia, mitä kannattaa kysyä. No totta kai meillä pitäisi olla kyky toimia, jos tilanne äityy niin pahaksi, että ei voida olla koolla. Edustaja Lindtman kysyi, että mikä olisi vaihtoehto sille etääänestykselle, niin tässä selvittelystä kun on tehty, niin esimerkiksi yksi vaihtoehto on puhelinäänestys, eli toisin sanoen eduskunnan virkamies soittaa edustajalle ja kysyy, kuinka äänestätte. Se on hidas mekanismi, mutta se olisi olennaisesti tietoturvallisempi kuin se, että avattaisiin suora putki eduskunnan äänestysjärjestelmään tuolta internetistä. Ja sitä tilannetta mun mielestä pitää välttää viimeiseen asti, koska sen lisäksi, että se riskeeraa tämän äänestystapahtuman, niin kun me avaamme uuden reijän nettiin, niin sitä reikää yritetään hyödyntää muihin tunkeutumistarkoituksiin, myös kuin pelkästään sitä äänestyksen häirintään. Ja sellaista tilannetta tietysti ei meille saa syntyä, mutta yleisesti ottaen, arvoisa puhemies, tässä pitää löytää tasapaino tämän tavallaan toiminnan kehittämisen ja turvallisuuden välillä. Kiitoksia. Edustaja Rantanen. Arvoisa puhemies, lienee selvää, että jatkossakin tässä talossa työskennellään pääsääntöisesti niin, että täällä ollaan läsnä, mutta toisaalta nyt tämä kevät on osoittanut, että on ihan paikallaan kyllä pohtia sitä, millä tavoin tämä työskentely voidaan turvata tilanteessa, jossa tänne ei fyysisesti ole ehkä turvallista tulla. Minusta tämä esitys on lähtökohtaisesti hyvä, vaikka täällä onkin esitetty erinomaisia pointteja, mitä tässä pitää perustuslakivaliokunnankin katsoa, niin ne kaikki nähdäkseni on kyllä ratkaistavissa olevia asioita. Ja minusta tämä on erityisen arvokas siinä mielessä, että tässäkin salissa on varmasti esimerkiksi tämän koronan kannalta riskiryhmiin kuuluvia, ja tässä salissa istuu varmasti niitä, joiden kotona on joku, joka kuuluu riskiryhmään, ja siinä mielessä on hyvin tärkeää huolehtia myöskin heidän mahdollisuuksistaan osallistua parlamentaariseen työskentelyyn. Itse näkisin, että eduskunnan ei ehkä tarvitse keksiä pyörää uudelleen, vaan ottaa mallia vaikkapa kuntapuolelta, jossa yhtäläisellä kuva- ja ääniyhteydellä voidaan äänestää. Ja kyllä se ainakin täällä Helsingin kaupunginvaltuustossa on onnistunut erinomaisesti, vaikka siellä on 85 valtuutettua. Äänestämistilanteet vie aikaa, mutta silloin pystytään varmistamaan, että siellä nimenomaan kuvan ja äänen päässä on kyseinen valtuutettu. Ja siinä mielessä katsosin, että äänestyksiä voidaan tehdä monella tavalla ja pyrkiä varmistamaan se, että siellä ei ole kellään vaikutusyritystä tai asetta ohimolla, kuinka äänestetään. Ja aika mahdoton olisi nähdä sellaistakaan tilannetta, että etääänestykseen tuodaan esimerkiksi sellainen asia, jossa voi olla kysymys vaikkapa juuri hallituksen luottamuksesta, että olettaisin, että silloin puhemiehistö toimii, eivätkä ehkä sellaista asiaa äänestytä etänä. Minusta tätä ehdotusta voidaan kannattaa ottaen huomioon täällä esitetyt erinomaisen hyvät pointit. Ja sen verran täytyy tässä yhteydessä kehua nyt kevään aikana lakivaliokuntaa, jonka jäsen olen, jossa on erinomaisella tavalla selviydytty valiokunnan etäkokouksista siten, että siellä on kuultu asiantuntijat ja sitten varsinaisessa kokouksessa päätetään siitä asiantuntijoiden kuulemisesta, ja se on toiminut kyllä erinomaisen hyvin, ja siitä tietysti iso kiitos valiokuntaneuvoksille sekä puheenjohtaja Leena Merelle. Kiitos. Kiitoksia. Edustaja Kiuru, Pauli. Arvoisa herra puhemies, todellakin tässä on hyviä asioita niin kuin, siis esityksessä, ja monta lukkoa, niin kuin esimerkiksi edustaja Lindtman mainitsi, on puhemiesneuvoston ehdotus perustuslakivaliokunnan lausunto ja sitten vielä sali päättää ja jälkeenpäinkin vielä puhemies voi asiaan puuttua. Eli hyvin on harkittu, mutta toistan vielä itseäni tämän uuden valiokunnan osalta. Eli
On haastava tilanne, jos meillä on uusi valiokunta, perustuslain muutosta edellyttänyt tiedustelulainsäädäntö, uusi valiokunta, joka käytännössä ei voi tällä hetkellä toimia ollenkaan. Ja tilanne, jossa uusi valiokunta luo ikään kuin niitä toimintamalleja tulevaisuutta varten, niin se työ on täysin pysähtynyt. En moiti tätä esitystä, mutta nostan tämän huolen kyllä nyt esiin. Ja kun lainsäädäntötyössä perustuslaki oli vahvasti mukana, niin kyllä tässä myös on tällainen perustuslaillinen näkökulma yksityisyyden suojasta, tiedusteluvalvonnan, lainmukaisuuden valvonnasta ja lainsäädännön noudattamisesta. Valiokunta tekee tärkeää työtä ja sille pitää luoda edellytykset. Tilanne on todellakin se, että valiokunnalla ei ole sellaista tilaa tällä hetkellä käytössä, jossa salaisia ja luottamuksen vaiteliaisuutta edellyttäviä tietoja voitaisiin käsitellä. Edustaja Talvitie tuossa käsitteli viime vaalikaudella käsiteltyä asiaa, eli hallitus linjasi vuonna 2016, että Suomessa valmistellaan siirtymistä sähköiseen äänestykseen perinteisen äänestyksen rinnalla kaikissa vaaleissa. Tämä ei nyt koske eduskunnan työtä, vaan siis niin kuin vaaleja laajemmin. Ja selvitys valmistui loppuvuodesta 2017. Laaja selvitys, hyvää työtä, ja silloin oikeusministeri Häkkänen ei asialle lämmennyt, eikä moni muukaan, enkä minäkään sen työn luettua, niin riskejä oli huomattavasti. Mainitsen vain sen, että esimerkiksi vuoden 2008 kuntavaaleissa 3 kunnassa järjestettiin kokeilu äänestyspaikoilla tapahtuvasta sähköisestä äänestyksestä. Siis se oli sähköistä ja se oli äänestyspaikalla, ei etänä, ja sekin meni pieleen ja äänestys piti uusia. Eli nämä on tosi herkkiä asioita ja painotan sitä, että missään vaiheessa kansalaisille ei saa syntyä sellaista edes epäilystä, että jossain on tehty vilppiä, manipuloitu tuloksia. Pelkkä epäilys rapauttaa demokratian uskottavuutta. Kiitoksia. Edustaja Laakso. Arvoisa puhemies, tässä hallituksen esityksessä on kyllä tosiaan hyvät pointit ja kannatan lämpimästi tätä hommaa, koska perustelen tätä hommaa, että meillähän on äänestys kuitenkin ehkä se, mikä eniten tässä keskustelussa on. Mutta joka tapauksessa meidän äänestys, mitä me täällä äänestetään, on avointa äänestystä. Eli jos mä painan jotain nappulaa, niin mä myös sitten näen sen mun äänestystuloksen. Ja näin ollen mä pystyn varmistamaan, että se mun äänestys on kirjautunut niin kuin kuuluu. Äsken edustaja Kiuru otti puheeksi esimerkiksi nämä vaaleissa olevat äänestykset. Niissähän on tietysti huoli nimenomaan se, että kun ei voida koskaan varmistaa sitä, että se oma kirjautunut ääni on mennyt siihen, mitä piti mennä. Mutta näissä meidän äänestyksissä kyllä pystyy. Eli suljettuja lippuäänestyksiä tällaisella tavalla järjestelmällä on haasteellista tehdä. Ja veikkaan näin, että puhemiehet kyllä sitten pitää huolen siitä, että ei näin tällaisia asioita otetakaan. Uskoisin näin, että myös hallituspuoleltakin ja etenkin puhemiehistö siellä tällaisissa tiukoissa tilanteissa, että voisi olla kyse jopa niinkin tiukasta äänestyksestä, kun vain yhden äänen erolla ratkaisu tehdään, niin saattaa olla, että ei uskalleta tällaista tuoda, ja silloinhan tällainen äänestysjuttu pystytään hyvinkin jättää johonkin muuhun kohtaan. Kaikki kasvokkain keskustelut ja kaikki tämmöiset, nämä on todellakin jees, ja näistä ei missään nimessä tule pyrkimään kokonaan päästä eroon, mutta nyt kuitenkin tässä esityksessähän puhutaan väliaikaisesta, kriisinaikaisesta keskustelusta tai tilanteesta, eli ei ole tarkoituskaan tehdä tästä uutta normaalia. Se on eri asia sitten joskus tulevaisuudessa, kun päästään johonkin virtuaalitoimistotyyppiseen maailmaan, missä me näemme toistemme silmänliikkeet ja nähdään ne rypyt vielä isompana kuin mitä ne nyt tällä hetkellä on, niin se voi olla sitten toinen asia, mutta se ei ole nyt kuitenkaan lähitulevaisuutta. Eli kyllä näen tämän ehdottomasti, että pystytään tekemään kriisin aikanakin meidän työntekoa enemmän, ettei tarvitse jättää kaikkia asioita jonnekin syksyllä yhteen kasaan, niin suosittelen kyllä tätä esitystä. Kiitoksia. Edustaja Kurvinen. Herra
puhemies. Täällä on käyty mun mielestä hyvin korkeatasoista keskustelua tästä puhemiesneuvoston esityksestä, niin kuin sopiikin olla korkeatasoista, kun kysymys on ihan siitä, että miten sitä kansan meille antamaa valtakirjaa ja mandaattia käytetään, niin silloin pitää olla asiallinen ja yksimielinen ja katsoa yhdessä eteenpäin, miten suomalainen demokratia toimii. Eikä kommentti muutamille puhujille, täällä on erinomaisia puheenvuoroja. Minusta edustaja Lindman otti hyvin esille sen, että tässähän, jos tämä otetaan käyttöön, niin siinä on vaan se määräaika, muutama kuukausi, mitä sitä voi käyttää, ja myös perustuslakivaliokunnan on annettava lausunto asiasta, eli tällä myös rakennetaan palomuuria siihen, että kevyesti millään poliittisella perusteella tällaista menettelyä ja uutta käytäntöä ei otettaisi käyttöön. Samoin olen edelleen samaa mieltä kuin edustaja Lohi siitä, että toivoisin kyllä, että myös rauhan oloihin ja normaaliin oloihin meillä löytyisi jonkunlainen etä-äänestys, etäosallistumistapa. Viittaan tässä näihin myös Sitran selvityksiin. Edustaja Kiuru Pauli on ottanut täällä ansiokkaasti esille tämän tiedusteluvalvontavaliokunnan, jossa on itselläkin kunnia edustaja Kiurun kanssa ollut toimia, ja se on lähtenyt todella hyvin liikkeelle. Uusin valiokunta, erittäin vastuullinen, tärkeä valiokunta, työskentelee turvallisuusseikkojen, kansallisen turvallisuuden kanssa, ja menettely on lähtökohtaisesti salaista. Ja on toki harmi, niin kuin edustaja Kiuru sanoi, että meidän hyvin lähtenyt ja käynnistynyt työ on nyt vähän keskeytynyt. Mitään lakisääteistä ei ole jäänyt tekemättä ja mitään velvoitteita ei ole jäänyt täyttämättä, mutta edustaja Kiuru on oikeassa siinä, että täytyy varmasti myös miettiä, että miten tämä tiedusteluvalvontavaliokunta toimii tällaisissa poikkeusoloissa, koska tietenkään ei voi minkään netin varassa sellaisia asioita ryhtyä käsittelemään. Mutta herra puhemies, tämä keskusteluhan muistuttaa aika paljon tätä nettiäänestyskeskustelua. Itse sain viime vaalikaudella toimia nettiäänestyksen selvityksen parlamentaarisen ohjausryhmän puheenjohtajana, ja silloinhan paljon puhuttiin tästä tietoturvasta. Se ero on tietysti tähän asiaan siinä, että nettiäänestyksessä ongelma oli, että äänestyksen pitää olla vaalin pitää olla salaista, kun tavallinen ihminen, Suomen äänioikeutettu, menee äänestämään, niin sen pitää olla salainen sen vaalin, ettei tiedetä, että kuka on keskustaa äänestänyt ja kuka on sitä äänestänyt vaikkapa Timo Heinosta, niin se pitää pysyä salaisena. Meillä ei ole sitä ongelmaa tässä kohtaa, mutta kuten täällä moni puhuja on sanonut, niin on todella tärkeä asia, että juuri edustaja itse äänestää, eikä sitten oma äiti tai sitten vaikka vaalirahoittaja. Se on erittäin tärkeää, että on edustaja juuri siellä äänestämässä, ei ole mitään epäasiallisia olosuhteita. Mutta puhemies, kun tämä keskustelu on täällä salissa usein niin ongelmalähtöistä, niin haluan nyt tässä kohtaa vielä lopuksi kiittää kaikkia eduskuntaryhmiä hyvästä yhteistyöstä tämän koronakevään aikana. On ollut iso juttu, että ollaan voitu sopia, että vain neljäsosa on täällä salissa paikalla, ja meillähän pitäisi nyt olla suunnitelmien tai arvioiden mukaan tautihuippu päällä Suomessa, eikä ole. Eka-aalto ollaan selvitetty, suomalainen yhteiskunta on näyttänyt voimansa, ja myös tämä talo on näyttänyt voimansa. Kiitoksia. Edustaja Guzenina. Arvoisa puhemies, minä muistan, kun kommunikaattorit tulivat tähän taloon. Se oli aivan valtaisa innovaatio. Edustaja Zyskowicz muistaa varmasti vieläkin paremmin, koska hän on ollut täällä siinä aikana, kun meillä oli ainoastaan lankapuhelimet käytössä. Sitten myöhemmin tulivat älypuhelimet ja käytiin suurta debattia siitä, että voiko näillä älypuhelimilla olla sosiaalisessa mediassa. Kohistiin siitä, että voiko kansanedustaja, saatika ministeri, olla mukana Twitterissä. Tänä päivänä me kaikki olemme sosiaalisessa mediassa tavalla tai toisella mukana. Aika muokkaa sitä tapaa, jolla me työskentelemme, nämä kommunikaattorit ja sitten myöhemmin älypuhelimet. Ne ovat mahdollistaneet etätyöskentelyn aivan eri tavalla kuin silloin lankapuhelimien aikana. Ja nyt me olemme pakotettuja tässä uudessa ajassa, uuden edessä, tekemään näitä digiloikkauksia ehkä vähän nopeammin kuin monet ovat ennakoineet. Mutta minun mielestäni tämä puhemiesneuvoston esitys on todella kannatettava. Meillä täytyy olla varotoimenpiteitä, joilla me turvaamme demokratian toiminnan. Ja sen vuoksi uskonkin, että täällä me kaikki olemme valmiita ottamaan tällaisia suurempiakin askeleita, jotka sitten ehkä 10 vuoden kuluttua näyttävät kovin pieniltä, ja pohdimme, että kuinka niitäkin joku silloin vielä keksi vastustaa. Kiitoksia. Edustaja Koskinen. Herra puhemies, tässä keskustelu on tiivistynyt tuohon eduskunnan täysistunnon etä-äänestämisen mahdollistamiseen. Nyt täytyy muistaa, että tämä nykyinen malli, jossa
vain neljäsosa kansanedustajista kerrallaan osallistuu päätöksentekoon, sotii aika vahvasti suomalaisen demokratian peruspiirteitä vastaan. Meillähän on henkilökohtainen vaalitapa hyvin viety pisimmälle oikeastaan kansainvälisistä malleista, että jokainen äänestäjä ratkaisee ei vain puoluetta, vaan sen henkilön, joka kussakin vaalipiirissä sitten nousee kärkeen ja valituksi eri ryhmistä. Ja tähän voimakkaasti korostuvaan henkilövaalijärjestelmään liittyy se, että kansalaisten pitää pystyä seuraamaan, mitä mieltä keskeisistä tärkeistä asioista heidän edustajansa täällä eduskunnassa ovat. Ja nyt äänestyksissä tämä ei ole toteutunut tämän ryhmien välisen suosituksen perusteella. Ja suomalaista demokratiaa paremmin vastaisi se, että mahdollistetaan etänä äänestäminen silloin, kun on vähänkin tärkeämpi poliittinen kysymys. Jos on tällainen syy, että taudista tai jostakin muusta esteestä johtuen merkittävä osa edustajista ei voi olla läsnä täysistunnossa äänestyksessä tai asioista päätettäessä. Toinen merkittävä puoli parlamentin peruskäsitteeseenkin liittyy se, että se on puhumista ja henkilökohtaista vuorovaikuttamista yli poliittisten linjojen, ja se toteutuu todella heikosti näissä etämalleissa, tietysti varsinkin täysistunnon osalta, mutta myös näissä valiokuntamalleissa se on vajavaisempaa kuin henkilökohtaisesti täällä vaikuttaen. Mutta näistä duubioista huolimatta, niin tämä puhemiesneuvoston ehdotushan on tasapainotettu, että siinä on nimenomaan jätetty tämä teknologianeutraalisuus, että etä-äänestys edellytetään järjestettäväksi turvallisella tavalla. Ja se voi olla puhelinyhteys, suojattu puhelinyhteys tai sitten tietotekninen yhteys. Ja kun se äänestäminen tulee julkiseksi, että mikä kunkin edustajan kanta on, niin hänellä on sitten vielä se kontrollimahdollisuus, että kun se listataan täällä tietoteknisesti saatu ääni, niin sen voi heti edustaja tarkistaa, että jos siellä on joku virhe, FIBA tullut tai vieras toimija langoilla sekoittanut systeemin, niin sen saa oikaistuksi. Tämän kaltaiset, ja näihin varmaan perustuslakivaliokunnan pitää kiinnittää huomiota, että pitäisikö tätä varten olla vielä tietyt poikkeussäännökset, että saadaan oikaistua mahdollisia virheääniä ja siitä olla oma kontrollimekanisminsa. Mutta tätä kauttaaltaan perustuslakivaliokunta tulee huolellisesti käydä läpi ja mahdollistaa kuitenkin se, että aina kun suinkin mahdollista, niin kansalaisten tietoon tulee, miten kukin edustaja on äänestänyt. Kiitoksia. Edustaja Peltokangas. Kiitos, arvoisa puhemies. Tällainen etäkäytäntö on toiminut hyvin. Annan siitä kehuja tietenkin koko talolle, eli valiokunnissa on etäkuulemiset sujuneet mallikkaasti. En näe siinä mitään ongelmaa siltä osin, joskin muutaman kerran ollaan saatu kyllä myöskin hyvät naurut siellä valiokunnissa, koska nämä tilanteet ovat uusia ja siellä on sitten sattunut ja tapahtunut kaikenlaisia mukaviakin asioita. Mutta tässä kohtaa mä kiinnittäisin huomiota kuitenkin näihin etä-äänestyksiin, jos me mennään tämän suuren salin äänestyksiin, niin on tietenkin hienoa, että katsotaan eteenpäin ja haaveillaan vieläkin mahtavimmista digiloikista, mutta kyllä mä tartun siihen tietoturvallisuuteen, että jos me ajatellaan sillä tavalla, että me puhumme nyt täällä etä-äänestyksestä suuren salin osalta, ja kenelläkään meillä ei ole harmainta aavistusta, mistä löytyy tietoturvallinen keino siihen. Niin jotenkin katsoisin kyllä, että tähän olisi syytä kiinnittää erityistä huomiota. Ja sellaiset puheet, että jos ja kun tähän nyt mennään, niin kyllä jotenkin haluaisin tarkennusta siihen, että millä systeemillä se sitten toteutetaan ennen kuin tällaisia päätöksiä annetaan tai tehdään ylipäätään. Näin ilman muuta, kuten varmaan kaikki tässä salissa, että maailma muuttuu ja teknologia valtaa alaa ja tulevaisuudessa saadaan paljonkin hyötyjä tästä. Ja nimenomaan sitä kautta, että kuten täällä salissa on mainittu useaan otteeseen, että on sellaisia tilanteita, että edustajat eivät pääse, jos on sairauden takia tai näin. Ihannen lähtisi kyllä sellaiseen hypoteesiin mukaan, niin kuin esimerkiksi edustaja Lindman täällä totesi, että yksi ryhmä olisi kokonaan yhtäkkiä sairastunut. Toivottavasti näin ei koskaan käy. Mutta palaan vielä siihen, että
että hyvässä yhteishengessä olisi syytä lähteä miettimään lähinnä sitä kautta, että mistä löytyy se todella tietoturvallinen tapa tehdä näitä äänestyksiä ja sitten vasta sen jälkeen päättää, että tehdään tällaisia ratkaisuja. Kiitos. Kiitoksia. Edustaja Kopra. Arvoisa herra puhemies, kiinnittäisin ja alleviivaisin edustaja Pauli Kiurun esiin nostamaa asiaa koskien tätä tiedusteluvalvontavaliokunnan työskentelyä ja siihen liittyviä akuutteja haasteita. Tämä tiedusteluvalvontavaliokunnan kokoontumisongelmahan ei liity suoranaisesti tähän esitykseen, mutta on ilmiselvästi siellä probleemana siellä valiokunnan työskentelyyn liittyen. Toivonkin, että puhemies panisi merkille tämän asian, ja josko mahdollisesti puhemiesneuvosto tämän asian ottaisi käsittelyyn, jotta siellä työt etenisivät ja voisivat siellä hoitaa asiansa niin kuin sillä tavalla, kun heille on asetettu. Kiitoksia. Edustaja Lehto. Herra puhemies, ehdotus on todella kannatettava, ja kun nämä äärimmäisissä poikkeusoloissa vaan otetaan voimaan tällaisia asioita sitten, niin se on ihan suotavaa. Eduskunnan arvovallalle on kyllä tärkeää, että kansalaiset näkee, että olemme täällä salissa äänestämässä tärkeistä asioista. Paljon tulee palautetta, että salit on useasti tyhjää illalla, mutta tänne varmaan hyväksyvät, kun on korona-aika ja on sitten vähemmän täällä ja voitaisiin äänestää myös etänä. Tietoturva on tärkeä asia tällaisessakin, mutta kerron esimerkin, niin kuin Lahden kaupunginvaltuusto piti kokouksen, niin siellä toimii äärimmäisen hyvin. En tiedä, mikä oli siinä se tietoturva, mutta äänestyksetkin, että Teams-kokoukseen tuli keskustelupalstalle se linkki, mihinkä klikattiin ja nimellä kirjauduttiin sisään. Ja siellä oli niin kuin äänestyskapulan kuva, mikä on valtuustosalissakin, ja klikkasit ja hyväksyit, ja Teamsiin tuli kuva äänestyskartasta ja näit, että onko se oma täppä mennyt oikein. Ja toimi todella nopeasti, sama oli ilmoittautumista ja näin, että kyllä tämä on helposti kehitettävissä laite, mutta mikä se tietoturva sitten on, niin se täytyy katsoa tarkkaan kyllä. Kiitoksia. Edustaja Niemi. Kiitoksia, arvoisa puhemies. Ehdotus on todella hyvä ja kannatettava ja hyvin tärkeää, että tällainen asia otetaan huomioon. Pyytäisin kuitenkin huomioida kahta asiaa. Puolustusvaliokunnallahan on samalla tavalla se tilanne, että emme ole voineet kaikkia vaiteliaisuuteen liittyviä asioita käsitellä, koska emme ole voineet mennä kyseisiin tiloihin kokoustamaan. Toinen asia, minkä pyytäisin huomioimaan, poliisityössäni olen oppinut siihen, että kun joudutaan tiukkoihin tilanteisiin, niitä tiukkoja tilanteita on harjoiteltava. Elikkä kannattaisi myöskin tässä huomioida se, että täällä on monessa puheenvuorossa tullut se, että jos nyt joudumme tällaiseen hankalaan tilanteeseen koronan takia, tehdään sitä taikka tätä. Eikö pitäisi kuitenkin huomioida se, että harjoitellaan näitä etukäteen, ettei käy niin kuin esimerkiksi maskihankinnoissa, että saimme sutta ja sekundaa hätäilemällä. Kiitos. Kiitoksia. Edustaja Heinonen. Arvoisa puhemies. Kannustan kyllä kaikkia edustajakollegoita tutustumaan tähän oikeusministeriön F-Securelta tilaamaan raporttiin, jossa näitä ongelmia esille tuodaan. Ja tämänkin keskustelun aikana olen seuraillut vähän tuota sosiaalisen mediankin keskustelua ja meidän parhaiden kyberasiantuntijoidenkin huolta tilanteesta. Ja kyllä he ovat aidosti huolissaan siitä, mitä tässä on mahdollista tapahtua. Niin kuin tuossa aiemmin totesin, niin tämä selvityshän koskee sähköistä äänestämistä vaalitilanteessa, mutta nämä uhat eivät ole kuin ehkä tuota yhtä lukuun ottamatta poikkeavat tästä selvityksestä. Merkittävin riski koskee mahdollisuutta manipuloida äänestyksen tulosta nettiäänestysjärjestelmän turvallisuuspuutteita hyödyntämällä. Muut vakavat skenaariot koskevat mahdollisuutta häiritä nettiäänestysjärjestelmää ja sitten viimeisenä vaalisalaisuuden toteutumisesta nettiäänestyksessä, mikä ei siis koskisi eduskunnan äänestystä, jotka ovat siis julkisia. Mutta kyllä se varsin erikoisen tilanteen tekisi, kun tässä kokenut parlamentaarikko edustaja Koskinen otti esille sen, että voisi ilmoittaa, että en ollutkaan tätä mieltä, jos siellä on tapahtunut jokin virhe. Kuka tekee sen johtopäätöksen, kun hallitus on kaatunut, niin ruvetaan soittamaan, että ettehän te nyt vaan jättänyt vahingossa, vai jätittekö peräti tahallaan äänestämättä. Sen jälkeen me olemme loputtomassa suossa painostuksen kanssa, kun siellä joku on jättänyt hallituspuolueissakin, kun ei ole painetta täällä salissa niskassa, niin saatetaan jättää äänestämättä ja hallitus kaatuisi siihen. Niin siitähän tulisi aivan
äärimmäisen vaikea tilanne, kun SDP:n ryhmäpuheenjohtaja Lindtman ryhtyisi soittamaan, että miksi ette äänestäneet, ja sen jälkeen pitäisi sanoa, että oli tekninen häiriö. Sen jälkeen ryhdytään selvittämään, mikä tekninen häiriö oli, ja niin poispäin. Ja tässä F-Securen selvityksessä itse asiassa todetaan myös se, että erikoinen tai odotuksista poikkeava vaalitulos voi antaa aihetta epäillä järjestelmän manipulointia, vaikka sitä ei olisikaan tapahtunut. Samoin kuin vilpin todentaminen, myös kiistattoman vilpittömyyden näytön kerääminen voi olla hankalaa. Eli kyllä tässä joudutaan varsin erikoisiin tilanteisiin, puhumattakaan sitten siitä, että kun tämä päätös tehdään 3 kuukaudeksi, niin ymmärtääkseni kaikki äänestykset silloin pitää toteuttaa etänä, eikä niin, että sieltä voidaan valita, että tämä äänestys on nyt sellainen, että Lapissa voi äänestää ja tämä äänestys pitää tulla äänestämään paikan päälle. Olemme täysin mahdottomassa tilanteessa. Tai jos siihen 3 kuukauteen mahtuu sitten joulun äänestykset ja pitäisi 100 äänestystä äänestää puhelimella jostain muualta, niin ollaan mahdottomassa suossa. Toivottavasti perustuslakivaliokunta tyrmää tämän esityksen. Kiitoksia. Edustaja Guzenina. Arvoisa puhemies, minusta on ihan hyvä, että täällä salissa on edustaja Heinosen kaltaisia kansanedustajia, jotka tuovat esille myöskin duubioita. On hyvä, että me pohdimme asioiden monia erilaisia puolia. Minusta tähdellistä on se, että puhemiesneuvosto oli tässä asiassa yksimielinen. Tämä esitys käsitellään perustuslakivaliokunnassa, ja sekin on tässä huomion arvoista, että kuntapolitiikan puolella, niin kuin moni täällä on jo nostanut esille, en tiedä, onko edustaja Heinonen itse kuntapolitiikassa mukana, mutta me edustajat, jotka olemme, itse olen Suomen toiseksi suurimmassa kaupungissa Espoossa, jossa meillä valtuuston äänestykset ovat sujuneet oikein hyvin etänä, kokoukset on hoidettu etänä, myöskin lautakuntien, kaupunginhallituksen kokoukset on vedetty etänä, ja myöskin suljetut lippuäänestykset on kyetty hoitamaan etänä. Eli kyllä meillä tekniikkaa löytyy. Nyt tietenkin se, että löytyykö sieltä sitten tietoturva-aukkoja, niin se on kysymys erikseen. Mutta kyllä minä uskon, että kun me olemme uuden edessä, niin meidän täytyy ottaa myöskin uusia välineitä käyttöön. Ja täällä eduskunnassa on jo jonkin verran harjoiteltu valiokunnissa, kuntapolitiikan puolella, lautakunnissa, kaupunginhallituksissa, valtuustoissa. Ollaan tämän asian kanssa jo todella pitkällä. Ja toivon, että jotkin näistä käytännöistä, joita on otettu nyt käyttöön niin siellä kuntapuolella kuin täällä eduskunnassakin, niin jäävät pysyviksi. Ne ovat helpottaneet työntekoa ja monipuolustaneet myöskin. Esimerkiksi etäkuulemisten avulla on pystytty saamaan tietoa sellaisilta asiantuntijoilta, jotka eivät ole päässeet tulemaan paikan päälle. Kiitoksia. Vielä edustaja Laakso. Arvoisa puhemies, pakko on kommentoida sen verran, kun edustaja Heinonen tuli tähän, on käytäisiin katsoa koko keskustelun pois ja tulee sitten tähän kritisoimaan tämän jutun. Olisi meinaan voinut hetkosen verran kuunnella. Koita Heinonen kuunnella nyt sen verran, mitä mä ensin sanon sulle. No niin, nyt tehdään sillä tavalla, että yksi kerrallaan puhuu ja todetaan se, että meillähän on eduskunnan työtapa nyt se, että voi kuunnella salin ulkopuolella keskustelua. Edustaja Laakso. No, korjataan sen verran, että jos salin ulkopuolella kuunnellaan sitä asiaa, niin voisi kuitenkin sen verran kuunnella tarkempaa, mitä täällä keskusteltiin tästä asiasta. Ja tässähän tuli aika hyvin esiin näitä eri juttuja, mitä minäkin sanoin siitä äänestämisestä. Mehän pystytään tarkistamaan se oma äänestystulos, kun on avoimesta äänestyksestä kyse. Nyt on pakko sanoa, että jos asiantuntijaa käytetään F-Securea, niin totta kai F-Secure kaivaa sellaisen jutun siitä kulman esiin, että se saa näyttämään sen mahdollisimman epäturvalliselta. Niiden business kuuluu siihen, että ne kaivaa sen asian niin, että siitä löydetään varmasti niitä kaikennäköisiä heikkoja kohtia. Tuskin meillä oikeasti tulee olemaan sitä ongelmaa tämän esityksen kanssa, että me joudutaan 100 äänestystä jouluna siellä tekemään, koska ollaan me nytkin kaikkia asioita ja äänestyksiä siirretty tässä jatkuvasti muutenkin. Tämähän on vain väliaikainen kriisitilanteeseen oleva järjestelmä, mitä tässä haetaan. Ei jokapäiväinen. Kiitoksia. Edustaja Heinonen. Niin,
Arvoisa puhemies, on vastenmielistä tällaisen levittäminen eduskunnassa, kun täällä on nimenomaan toivottu, että istuntosalissa ei näitä keskusteluja kuunnella, vaan täällä käydään pitämässä puheenvuorot ja kuunnellaan omassa työhuoneessa, kun meillä täällä on nämä etäyhteydet juuri sitä varten tehty. On todella valitettavaa, että tällaista sallitaan täällä salissa yleensäkin levitettävän ja puhuttavan kerran. Meillä on järjestelmät, millä me seuraamme näitä keskusteluja. Ja näin pitää toimia, kun täällä salissa ei ole hyväksyttyä tällä hetkellä olla. Minulle käy sekin, että muutamme tämän järjestelmän niin, että me olemme täällä kaikki, mutta sehän ei ole turvallista eikä järkevää, ja silloin kannattaisi muidenkin toimia vastuullisesti. Niin, todetaan nyt selvyyden vuoksi tähän keskusteluun se, että eduskunnan puhemiesneuvosto on todennut, että toivotaan salissa olevan maksimissaan se 50 kansanedustajaa, noin 50 kansanedustajaa. Se on myös ryhmien välinen yksimielinen sopimus, ja sitä noudatetaan sen takia, että eduskunnan toimintakyky säilyy tästäkin eteenpäin. Totean, että keskustelu on päättynyt. Asia lähetetään perustuslakivaliokuntaan. Pöydällepanoa varten esitellään päiväjärjestyksen 6. asia. Puhemiesneuvosto ehdottaa, että mietintö pannaan pöydälle 24.6. pidettävän täysistuntoon hyväksyttäneen. Mietintö pannaan pöydälle 24.6.2020 pidettävän täysistuntoon. Pöydällepanoa varten esitellään päiväjärjestyksen 7. ja 8. asia. Puhemiesneuvosto ehdottaa, että mietintö pannaan asioiden kiireellisen vuoksi pöydälle seuraavaan tänään 23.6.2020 pidettävän täysistuntoon hyväksyttäneen. Mietinnö pannaan pöydälle tänään 23.6.2020 pidettävän täysistuntoon. Eduskunnan seuraava täysistunto on tänään tiistaina 23.6.2020 kello 15.40. Tämä täysistunto on päättynyt.